Nuore siivousalayrittäjä maanantaipäivä. Tuu mukaan. Aamupalat syöty ja laitetaan Porsche lämpenee. Lapset päikkyy ja ensimmäistä kohdetta kohti. Tietenkin kaupan kautta saa energiaa päivään. Autossa saa vielä jouluvalot palaa. Ensimmäisellä kohteella käydään tsekkaa tilat ja annetaan iltapäivästä tarjous. Kotitoimistolle saavuttu, parille kysyntäasiakkaalle soittoa. Välissä kaivoin vaimon puhelinta takan takaa. Buffetissa mahat täyteen ja sitten oli tarjouslaskennan aika. Iltapäiväruuaksi bravuuri, eli kinkkukiusaus. Helppo ja nopea. Mut siivoushommia riittänyt hyvin, vaikka tää ei ihan siltä näytä. Saa olla tyytyväinen. Päivän päätteeksi sähköposteihin vastailua. Siinä oli mun päivä. Kiitos kun katoit.